Mä kerron tähän väliin, oli aika pitkään tuon kaksisuuntaisen maniavaiheen takia ja huumeiden takia osastolla ja koin aika rankkoja juttuja siellä, mutta sitten kun mä selvisin siitä ja pääsin opiskelemaan Helsinkiin, mä muutin silloin Kajaanista Helsinkiin ja sain uusia kavereita ja pääsin studiolle, mä sain pikkasen rahaa ja mä sain tehtyä tämän biisin ja niin kuin näette, niin 30 000 kertaa on katsottu 6 vuotta sitten tehty. Et alun perin tavoite oli 10 000, mutta nyt se on 30 000 tää mittari ja mä sitten voitin kuitenkin kaikki ne haasteet ja vaikeat ajat ja pystyin antaa voimaa muille ja voimaa mui sitten itsekin ja muutin tänne Kuopioon vaikuttamaan sen jälkeen. Ja täytyy sanoa, että kyllä räppi on ihana laji ja kyllä kaikista selviää. Että... Jees, ja kaikki ollaan iloisia, että oot tullut tänne. Oi, kiitos Elias, kiitos. Tuossa näkyy Metsi Orkestin kanavaa pikkasen. Mä täältä otan seuraavan vedon. Me katsotaan tuossa kohta. Mitä on tehtävissä sille, mutta Musta tuli artisti on seuraava biisi ja niin kuin näette, niin 9,800 on tässä. 10 tonnia olisi menossa rikki ja toivon, että tämän jälkeen meneekin. Nyt mulla on vähän lisää happea, niin mä pystyn vetämään seuraava. Eli Matela, Musta tuli artisti ja sit mennään. Oh. Niin, vähän taikoja tehty. Vähän taikoja tehty ja kaikkea. Niin. Mystisiä hommia, eksoottinen ne on just. Mennään oikein syvälle, niin se on just sitä jopea. Tulee aika syvällä. Aika syvällä ollaan. Tässä just. Välillä ketsuetta hetken, ilmestyy valoilla. Tää retken, oikeastaan huomille puolesta voitettu senkin puolesta monille tahoille. On jo soitettu, pääsi ulos kaikesta pakotuksen voimasta ja meikä lupaa, ettei mun biisit jää soimasta. Niin joo hei, sanotaan. Sisään mun pää on sisällä mieleni, ja senkin tää lisää. Jätä mut traumaakin mun pää, nettiin ruumiin oikeeta. Sun pitää katto syvemmälle ja katto lupis oikeeta. Ote lipsuun ja psykoosikin liippaa lähellä. Musta tuli artisti, mä en oo enää mikä listi. Musta tuli artisti, mä en oo enää mikä listi. Musta tuli artisti, mä en oo enää mikä listi. Artisti, mä en oo enää mikä listi. Musta tuli artisti, eikä mä oo enää mikä listi. Eikö hänen oppihommat oo jätetty sillä Matelakin? Jengille kerrotaan mielisairaus, niin puolesta sit niillä pidellään. Et ne saadaan pois vuodesta, joitakin pakotetaan seuloihin, niin ne tekee. Joten älä koske neuloihin, mua pidetään jo nyt varallisena ihan turhaan. Se mitä mulle tehtiin, pitäis liittyä jo murhaan. Mörkö koittaa pään sisään, mulla on sillekin jo suoja, ja sen mä tähän lisään. Jengi on mulle velkaa noobeista tuhansiin, laitan tänkin nyt teille yksin kansiin, onneksi en oo ite kellekään enää velkaa, tää jumalauta kulkee, niin just sitä ajatelkaa. Musta tuli artisti, mä en oo enää mikä nisti, yeah. Musta tuli artisti, mä en oo enää mikä nisti. Musta tuli artisti, mä en oo enää mikä listi. Musta tuli artisti, mä en oo enää mikä listi. Musta tuli artisti, enkä mä oo enää mikä listi. Musta tuli artisti, mä en oo enää mikä listi, yeah. Musta tuli artisti, mä en oo enää mikä listi. Musta tuli artisti, mä en oo enää mikä listi, niin. Musta tuli artisti, mä en oo enää mikä listi. Musta tuli artisti, enkä mä oo enää mikä listi. Ketsumentaa hetken, mieli sopivan aamalla. Voit nähdä tämän hetken, oikeus taistelu oma mieli puolesta. Voitettu senkin puolesta monille tahoille. On jo soitettu, pääsi ulos kaikesta pakotuksen voimasta. Ja meikä lupaa, ettei mun biisi jää soimasta. Niin joo hei, sanotaan kun mennään vähän pään sisään. Mun pää on sisällä mieleni, ja sekin mä tähän lisään. Jätä mut rauhaa, niin mun lääni katso syvemmälle ja katso lupis oikeita oten lipsuun ja psykosinkin liippaa läheltä. Mut se vaan liippaa läheltä. Ja tää on tehty Oulussa Soundsmix Oy studiolla. Tuottaja Mika Pohjola, artisti Vittu Matela. Ja täältä me mentiin kans aika pitkä matka. Tässä on 10 000 katselukertaa nytte. Jee, yeah, jee. Yeah. Itseasiassa livevedot oli nää, mut mulla on vielä yksi hyvin tärkeä juttu tähän loppuun. Tää on onnistuneen musavideo koskaan.
kuunnella meditaatiota.